tänään liikauttanut Tappara TPS-tällä tapereella on päättänyt Tappara voittoon 5-1! Tappara on iskevattava malli. Iskuittaa takattava malli. Ja lautalaukset pojat räjähtää. Kohtelu isäntä Neste palkitsee molempien joukkueiden parhaan pelaajan tänään. Palkintoja tulevat jakamaan Hiedon Nesteeltä Joni Rohvali, Kankaanpään Nesteeltä Reijo Hietanen ja Lempäälä Kuokkalan Nesteeltä Petri Tieminen. TPS:n parhaana pelaajana palkitaan Lauri Korpikoski ja Tapparan parhaana pelaajana palkitaan Teemu Suhonen. Kyynikin Pukkikaapela palkitsee tänään Tapparan Makin huvipelaajana Jarkko Valisen. Ottelun Mastercard Alumiin tähdet ovat tänään valinneet entiset Tapparan pelaaja Juha Silvennoinen ja Keijo Männistö. Ottelun kolmas tähdeksi on tänään valittu Tappara 42 Otto Rauhala. Ottelun kakkostajani tänään on Tappara 4 Teemu Suhonen. Ja ottelun ykköstähdeksi eli ottelun parhaaksi pelaajaksi on valittu Tappara 71 Kristian Kuusela. Ja vielä maalivahtien torjunta ottelun kolmannesta erästä TPS Rasmus Tirronen 9 torjuntaa ja Tampere Kristian 4-6 torjuntaa. Ja Saarioinen jakaa tänään siis kotimatkalle mukaan äitien tekemää ruokaa.